lähestymme kaiken järjen mukaan Latvian ja Liettuan rajaa. Jos en ole väärässä, tuo entinen raja-asema. Mikä siinä on hieman metsittynyt. No, todennäköisesti. Katsotaan, onko tässä vielä... Liputetaanko meidät sivuun jonnekin? Katopas. Kyllä siellä jotain merkkejä. Tossa on merkki. Tässä vielä ollaan nyt Latviassa ja... Katoppas, tossa on Liettua. Ois niinku nyt. Joo. Ei ollut ketään meitä liputtamassa. Ei täällä ole rajalla edes yhtään tyyppiä. Joo, nyt ollaan A12. Sittenpä meillä on vielä matkaa 36 minuuttia kohteeseen. Katsotaan sinne. Joo, nyt ollaan tämmöisellä... Mikäs tää nyt on ristikukkula? On kyllä melko vakuuttava. Ihmetystä aiheuttava. Nähtävyys. Keli ei meinaa oikein suosia meitä, mutta onneksi täällä nyt ei ihan mahdottomasti sada.
No niin, missä mennään? Ollaan menossa kohti Kaunasia. Ja käytiin katsomassa se ristikukkula, siinä melkoinen näky oli. Ja käytiin vähän täydentämässä meidän jääkaappivarastoja tossa Paikallisessa Lidlissä. Mikäli kyllä olikaan, en edes muistakaan. Ja keli muuttukin sitten vielä enemmän sateiseksi kuin mitä tähän mennessä tänään on ollut. Ja ei mitään, mennään tuonne Kaunasiin. Todennäköisesti siihen kylän kämpperille, mikähän Lakeside Camping olikaan. Ja katsotaan sitten mitä keksitään. Voi olla, että keli ei suosi eiliksellä skuuttaamista tänään, mutta ei se mitään. Joskus voi käydä näin. Ajellaan siis Kaunasiin, tuo naviskaattori sanoo, että 96 kilsaa perille. Ja joskus tuo keli vähän paranisi kuitenkin iltaa koen, niin olisi mukavampi tutustua itse Kaunasiin. Huomenna ei pidä sataa, ainakaan säätiedotuksen mukaan, niin Se on. toivottavasti sitten viimeistään huomenna päästään. Katsotaan, vietetäänkö Liettuassa 1 vai 2 yötä, mutta ei oteta siitä ressiä. Katsotaan mitä jaksetaan ja kehataan tehdä. Tulikohan se kuviolle? Yritetty on haikaraamitsesta. Niitä on täällä koko ajan, mutta ei koskaan silleen, että olisi kamera ollut. Ehtinyt saada tarpeeksi nopeasti. Tää oli joku pikkukaupunki tai kylä. Hirveän siistiä on näiden pihapiirit. Tosi laitettuja. Ja Kaunasissa on nyt yö nukuttu ja nyt tultiin tähän niin sanotulle 9. linnakkeelle ja tässä Kaunasin kaupungin kupeessa. Ja tää on ollut aikoinaan keskitysleiri toiminnassa natsien aikaan ja semmoista. Ja Eilis ja Miira tuolla jo tutkaileekin mitä sieltä löytyy. Mennään kattoo minkälainen paikka. Joo, elikkä natsismin uhrien muistoille vuonna 1984 tehty monumentti, 32 metriä korkea. 3 eri veistoksesta koostuva monumentti, joka symbolisoi tuskaa, toivoa ja vapautta. On kyllä. On melkoisen kokoinen. On nyrkkejä ja kasvoja. Edessä näkyvällä pellolla onkin sitten vähän ankeampi historia. Elikkä natsien aikaan noin 50 000 ihmistä on tähän haudattu, joista 30 000 sitten juutalaisia. No. Vähän niinku kuollut.
tietystä kulmasta. Joo. Nyt ei tuule hirveästi. Rauhallista on sielujen musiikki. Pitääkö hakea joku, tiedätkö sellainen kuunteluhärveli? Ei sillä ole puhelimesta se. Ai, okei. Joo, no käy kattoo. Mitä se on? Meeting room. Elikkä tapaamishuone. Niinku... Niin oli tarkoitettu niin kuin lyhytaikaisiin tapaamisiin noiden vankien ja noiden vieraiden kanssa. No kuka ne haluaisi tulla vierailemaan? No jos sinun isäsi on täällä vankilassa, niin etkö No haluaisi nähdä? No joo. 4 vierasta kerrallaan pystyy olemaan. On tääkin sitten semmonen tapaamishuone. Tästä ne kato pystyy. Tää toisella puolella oli vangit, toisella puolella oli... Ei, vaan nimenomaan silleen, että tällä puolella oli vangit ja tuolla puolella oli sitten ne henkilöt ja tässä oli sitten vartija kulki välissä. Siellä näkyy, kato vartijan Mikä vartija? mannekiini. Ei pääse. Niin. Siinä on vähän Kaunasen linnoituksen historiaa. Onks meitä ja Saksa? Tää oli tän mukaan Saksan armeija on saavuttanut tän Kaunasin linnakkeen kesällä 15 jo ensimmäisen maailmansodan aikana. Syösimme joku jotain ruokaa vai? Joo, pakki. No nyt on vähän tuhoutunut. Siihen on osunut. Mikä tää on? Ykkönen. Täällä oli teema. Niiltä kuppi. Sitten kakkonen medicine ja... Medicine vial, eli lääkepullo. Se on vielä sitä lääkettä. Täällä ei tiedä se olla. Se on tehty niinku. Tuossa on Neuvostoliiton tai Venäjän lipun rippeet vuodelta 1997. Tässä. Silver. Shell from light. Mikä? Shell from light.
tukinammuksista tehty mustesäiliöteline. Mä en niin... Niin. Siis joo. Täällä kulmassahan me oltiin silloin eilis äsken, kun tuolla noin. Siellä on se seinä. Mutta yritetty maastoittaa mahdollisimman hyvin. Kyllä, totta kai. Koska ne ette lentäneet. Mosiinin paukkua. Miksään pääsee istua? On se tuon niinku tykin puhistamiseen. Eli täällä tapettiin siis juutalaisia siviilejä ja muistakin maista. Ai tästä? Täällä leirillä. Täällä taitaa olla niitä alkuperäisiä raapustuksia, mitä ihmiset silloin raaputelleet. Se niinku täälläkin. Kaukas. Monaco. Paris. Melkoiset on näky. Minä veikkaan, että Ne on muurattu kiinni. Muurattu kiinni, tästä se menee siitä tuolla maan alla. tuolla kulje jonkunlainen tunnelista.
niin. Sitten oltais... seuraavan maan rajalla. Ja mikä Eelis on seuraava maa? Se on Saksa. Ei. Puola. Puola, kyllä. Seuraavalla videolla pääsemmekin sitten Puolan puolelle. Käymme katsomassa sudenpesää ja sieltä jatkamme matkaa Danskiin ja menemme tutustumaan Danskin vanhaan kaupunkiin.